todella luisteluvoimainen ja taitava joukkue, että kaksi kertaa heitä vastaan tosiaan pelattu ja saatiin sieltä voitot alkukaudesta, niin tänään on varmasti ne on parantunut kovasti peliä, että tänään on varmasti todella kova ja vauhdikas pelitiedossa. No Saipa oli kyllä tehokas maalipaikoissaan, mutta täytyy muistaa, että he on kyllä paljon parempi joukkue, mitä sarjataulukko näyttää, että todella laadukkaita pelaajia, mitkä pystyy syöttämään paineen alla luistelemaan laadukkaasti ja totta kai hienosti ja laadukkaasti valmennettu joukkue, että sillä tavalla vielä kun voitettiin heitä vastaan aika reippaasti maalipaikatkin, niin antaa uskoa, mutta niiden eka erän virheitä ei saisi tapahtua, että pikkusen ruvettiin juoksemaan vastaan keskialueella. Ne pääsivät liian helposti meidän päätyä ja sitä kautta pari maalia. No lähinnä siihen yhdessä tekemiseen, että sitten kun prässätään, niin mennään kaikki viidellä ja sitten kun otetaan vähän passiivisemmin vastaan, niin ollaan tiiviinä keskialueella, että vastustaja ei pääse siitä vauhdilla läpi. Että yritetään saada jopa vastahyökkäyksiä niitä keskialueen riistoista ja sitä kautta niin kuin painetta taas heidän päätyyn. Tiivistä viisikkopeliä, kamppailua puolustusalueella pitää pystyä niin pysäyttämään vastustajan hyökkäys nopeammin kuin lähiaikoina ja sitä kautta saada riistoja ja taas päästä hyviin vauhteihin yli keskialueen ja maalia kohti hyökkäysalueen. Mukavat fiilikset, että pari peliä ollaankin pelattu jo KK:ta vastaan, niin tiukkoja matseja on ollut, aika paljon vauhtia, niin siihen pitää valmistautua. Se antaa mahdollisuuden treenata vähän kovempaa ja vähän laadukkaammin sitten, että siitä saattaa hyödyt irti, että kausi on kuitenkin pitkä, niin kevättä kohtihan tässä koko ajan mennään, niin silloin pitää olla hyvässä kunnossa, niin nyt on hyvä aika myös harjoitella sitten vähän kovempaa. Kaveri pelaa aika niin kuin vauhdikasta kiekkoa, että siellä on taitavia ukkoja ja tosi luisteluvoimainen joukkue, niin siihen meidän pitää olla valmiita sitten vastaamaan ja näyttää tätä meidän kotietua täällä, että ei ole helppo pakko pelaa. Well, I feel that we played enough games now in this league that I feel like every team is good, and any night you can win, any night you can lose, and we're only as good as our last game, so we need to improve on that. We didn't have a great outing last Friday, and today we're going to improve on some things. You know, we practiced hard the last few days and got better at certain areas of our game, and I think we're going to bring that into tonight. You know, there's things that I need to improve on a lot. I need to score more goals. I need to score more goals, really, is what I've been trying to work on in practice a lot. I think I only have one, so it's not enough. And although I may be third, that's not my goal. I have my own personal goals, and like I say, every day I try to improve on that, and we'll see tonight if I can put one in the back of the net.